No niin, tervetuloa tämän päivän lähetykseen. 2 päivää ennen joulua, 3 päivää ennen joulua. Meikäläinen täällä oma loma olosuhteissa mökiltä tämän päivän lähetys. Ja toivottavasti netti toimii hyvin, toivottavasti ääni kuuluu hyvin, toivottavasti kuva näkyy hyvin Jeesuksen nimessä. Ihan huikea, että tänään pitää taas live-lähetys. Tänään me käydään ihan perusasioita, mitä meiltä uskovina vaaditaan. Luetaan Efesolaiskirje tänään ja puhutaan siitä, mitä se Efesolaiskirjeen sanoma tarkoittaa. Mä rakastan Efesolaiskirjettä aivan yli kaiken. Se on parhaimpia kirjoja, mitä koko Raamatussa on. Ja siksi on ihana saada tänään lukea se. Ja jos te ette ole kuuntelemassa tai lukemassa, niin ainakin mä luen itselleni Jumalan sanaa. Ja jos sä et kuule Jumalan ääntä, niin tänään sä saat kuunnella Jumalan ääntä, koska me luetaan ääneen Jumalan sanaa. Niin jos et aikaisemmin kuullut Jumalan ääntä, niin saat kuulla. Miten kaikilla menee? Toivottavasti asiat on edes jotenkin hyvin. Kaiken ei tarvitse olla hyvin, mutta toivottavasti on plussan puolella. Siunausta jokaiselle. Laittakaa kommentteihin, että missä näette olette. Näitä ainakin Facebookissa on yleisöä ja YouTubessakin näyttää olevan yleisöä. Ja jos sä et ole vielä tilannut, niin tilaa YouTubessa mun kanava Joonas Mähönen tuosta tuolla nimellä. Tilatkaa YouTubessa kanava, niin saadaan YouTubeen kanssa katsojia enemmän ja siitä kasvaa määrää porukkaa. Ja pidetäkää, kertokaa vähän, mistä päin te tuutte Tukholmasta, ui vitsi. Genare, kumöry. Ruotsin kieli ei ole ihan parhaimmillaan. Ihanaa, että on Tukholmassa yleisö. Toivottavasti kaikki on Ruotsin päässä hyvin. Ja Ruotsi on täysin yhtä lailla rakas Jumalalle kuin Suomikin. Odotellaan jonkin aikaa vielä, että itse tulee linjoille. Nyt on hyvä aika teille tykätä tästä. Teillä on siellä semmoinen peukku-nappula jossain tuolla. Tykätkää, laittakaa kommenttia. Ja jakakaa, toimikaa evankelistana, toimikaa Jumalan sanan opettajina, jakakaa tämä teidän sosiaaliseen mediaan, jakakaa tämä teidän ystäville, teidän tutuille, teidän kaverille, älkää ujostelko, koska se ei ole todellakaan häpeä. Usko Jeesuksen ja seuraa Jeesuksen, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Evankeliumin voima on ihan valtavan suuri ja voimakas. Jakakaa lähetys, laittakaa eteenpäin, käykää tilaamassa YouTube-kanava, niin te olette oikein siunattuja. No ei vaiskaan siunaus tule Jeesukselta ja YouTube-kanavan tilauksesta, mutta algoritmi tykkää siitä, kun laittaa tilauksia ja kirjoittaa kommentteja. Siksi pyysinkin, että kirjoittakaa, missä te olette. Jumalan siunausta jokaiselle ja lopulta vielä rukoillaan. Rukoillaan tarpeiden puolesta, mitä ihminen aiheita ja tarpeita ja toiveita teillä on. Kiitos, ei Jeesus. Tänään mennään sinisellä päivällä. Mä huomasin, että on siniset verhot tuossa takana ja sininen paita, niin mä päätin laittaa vielä sinisen logon tälle päivälle. Niin tänään ollaan kaikin puolin sinisenä. Sinne on yksi lempiväreistä. Mä tykkään sinisestä todella paljon ja mä itseäni henkilökohtaisesti haittaa lainkaan. Kiitos Jeesus. Voidaan pikkuhiljaa alkaa lähteä liikkeelle. Me luetaan tänään tosiaan Efesolaiskirje. Mä yritän niin vähän kuin mahdollista tuoda omia mielipiteitä, koska mun mielipiteelle ei ole väliä suhteessa siihen, mikä voima Jumalan sanalla on. Ja sen takia se on se kaikista suurin, mikä ratkaisee on, kun me ollaan yhtä mieltä Jumalan sanan kanssa. Jos me ollaan eri mieltä sen kanssa, mitä Jumala sanoi, niin meillä on paha ongelma. Jos olet eri mieltä mun kanssa, niin ei mitään hätää. Mun mielipiteet ei ole sellaisessa painoarvossa kuin Jumalan sana. Ja sen takia kaikki, mitä mä omasta mielestä sanon, koetelkaa se, pitäkää se, mikä on hyvää, heittäkää pois se, mikä on huonoa. Mutta jos olette Jumalan sanan kanssa eri mieltä jostain asiasta, niin teillä on tosi paha ongelma ja mulla on tosi paha ongelma. Sen teki ensisijaisesti, että tänään julistan itselleni sanaa. Halleluja. Me lähdetään lukemaan Efesolaiskirje
jos sulla on muistiinpanovälineet, ota ne esiin. Jos sulla on ihan fyysinen raamattu, ota se esiin. Jos sulla ei ole fyysistä, mutta sulla on puhelinraamattu ja sä et puhelimella kato lähetystä, niin ota raamattu esiin. Lähdetään lukemaan ja katsotaan mihin Pyhä Henki meidät vielä. Pyydä Pyhä Henki Jeesuksen nimessä, että sä vahvistat sun sanan tänään. Pyydä, että sä avaat sun sanan tänään. Että sä vaikutat tänään sun voiman kautta, että me jokainen saadaan muuttua Kristuksen kaltaiseksi Jeesuksen nimessä. Amen. No niin, aloitetaan. Ykkösluku. Tämä ykkösluku alkaa jo niin voimakkaasti. Tässä on itsessään jo koko evankeliumi. Tämä on ihan valtava suuri voima tässä ensimmäisessä luvussa. Ja jotenkin, kun me luetaan sitä, me mietiskellään sitä, me käydään läpi sitä, että mitä se pitää sisällään, niin se muuttaa meidän elämän tosi isosti. Nyt on musiikki pois, niin päästään hyppäämään kehiin lähetykseen. Ihan mahtavaa. Efesolaisille 1:1. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli. Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Heti ensimmäisenä Paavali ilmoittaa, että tämä on tarkoitettu pyhille ja uskoville Jeesuksessa Kristuksessa. Eli tämä koko efesolaiskirja on tarkoitettu meille, jotka yhteisesti kannetaan ristin totuutta meidän elämässä ja sulla me tunnustetaan, että Jeesus on Herra. Ja jos sä et katsonut vielä viime lähetystä, niin käy katsomassa, me luettiin ensimmäinen Johanneksen kirja ja mäkin sain ilmestyksen lähetyksen aikana. Mä sain oppia siitä, miten suuri on se Jumalan salaisuus. Tämä on tänään, jos sä uskot Jeesukseen, jos sä tunnustat Herran Jeesuksen Herraksi sun suulla ja uskot sun sydämessä, niin tämä on sulle. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meidät taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Vau, wow. Ottakaa hetki, mä sain kehotuksen Pyhältä Hengeltä. Täytyy laittaa tämä myös TikTokiin tämä lähetys. Niin ihan pieni hetki, silloin mä oon kuulijainen ja laitan lähetyksen TikTokiin. Otetaan tuosta. Tuli oikein tiukka kehotus, että laita TikTokiin lähetys. Niin silloin mä kuuntelen. Pyhä Henki vaan ilmoitti, että nyt TikTok päälle, koska se on yksi kanava myöskin, mitä mä käytän. Mä en koneella saanut sitä samaan aikaan pyörimään, niin mä pistän puhelimella tosta. Päälle. Mutta joo, ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Siinä ei sanota, että vaan osalla, vaan kaikella hengellisellä siunauksella on siunannut meitä. Se on ihan valtavan suuri siunaus, se valtavan suuri voima, mikä Jumala on antanut meille Jeesuksessa. Laitetaan tonne vielä. Mähis live. Noin. Aloita live. Taas. Noin. Nyt me saatiin live myöskin TikTokiin päälle. Ihan loistava. Elikkä. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä hengellisissä, taivaallisissa, kaikella hengellisellä siunauksella, Kristuksessa, kaikella hengellisellä siunauksella, Kristuksessa. Ihan valtava. TikTok-yleisöllekin tiedoksi tänään luetaan Efesolaiskirjettä. Päälähetys löytyy YouTubesta ja Facebookista TV7 Plusalla, mutta mä laitoin TikTokinkin myöskin päälle. Eli luetaan Efesolaiskirjettä ja käydään Efesolaiskirjettä läpi tänään, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja me ollaan aloitettu jo ensimmäinen luku Efesolaiskirjeessä, ensimmäinen jae, toinen ja kolmas jae, me ollaan neljännessä jakeessa ja jatketaan siitä eteenpäin.
Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Jo ennen kuin mitään oli täällä maan päällä rakennettu tai luotu tai perustettu yhtään mitään, niin silloin Jumala oli jo tarkoittanut, määrännyt, ohjannut, järjestyksessä ilmoittanut, että meidän kuuluu olla hänen omia lapsia, hänen yhteydessään, Jeesuksen Kristuksen kautta, hänen oman hyvän tahtonsa mukaan, armonsa kirkkauden ylistykseksi. Wow. Eli Jumala on tarkoittanut meidät hänen yhteydessä olemaan hänen lapsiaan Jeesuksessa Kristuksessa jo ennen maailman alkua hänen armonsa kirkkauden ylistykseksi. Wow. Wow, tämä on ihan valtavan suurta. Meijät, me ollaan todistus siitä, me ihmiset, jotka tunnustetaan Jeesus meidän Herraksi ja tunnustetaan Jeesus meidän kuninkaasta pelastajaksi, me ollaan Jumalan armon kirkkauden ylistys. Wow. Tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta. Rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Kuuletteko te tätä totuutta? Tämä on ihan valtavaa. Wow, me ollaan luettu seitsemän jaetta ja pyhä henki vaan virtaa ylistyksellä ja totuudella. Meillä on lunastus hänen verensä kautta. Rikkomusten anteeksi saaminen. Hänen armonsa rikkauden mukaan, ei meidän oman ansainnan takia, vaan hänen armonsa rikkauden mukaan. Wow. Eli Jumala on itse päättänyt olla armollinen ja sen takia hän on Jeesuksen veren kautta mahdollistanut kokonaan meidän syntien lunastamisen veren puhdistuksen kautta, että meillä olisi yhteys, että meillä olisi Jumalan lapseus ja sen kautta hänen hyvän tahtonsa mukaan, niin me ollaan hänen armonsa kirkkauden ylistys. Vau. Wow. Tätä armoa hän on antanut meille runsain määrin ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Vau. Wow. Eli Jumala vaan vuodattaa armoa meille lisää ja lisää. Ja hän antaa, hän on sallinut, hän on suonut, mä en ole varma mikä se englanninkielinen sana on, tai se hebreakielinen alkusana, mutta hän on suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Ja viisaus, eli wisdom, on englanniksi, se alkukielessä se tarkoittaa semmoiset understanding to live according to God's expectations. Eli kun ihmiset ajattelee, että viisautta on se, että mä oon insinööri. Viisautta on se, että mä pystyn laskemaan jotain. Viisautta on se, että mulla on korkea älykkyysosamäärä. Niin Jumalan käsitys viisaudesta on se, että meillä on ymmärrys elää Jumalan standardien ja odotusten mukaisesti tämä elämä. Ja ymmärrys on sitä, että meillä on kyky elää niiden standardien mukaisesti. Wow. Eli hän on antanut meille kaikkea viisautta, eli hän on antanut meille mahdollisuuden elää hänen standardien mukaisesti, ja hän on antanut meille ymmärrystä, eli hän antaa meille kyvyn. Hän mahdollistaa meille, ja hän antaa meille kyvyn elää hänen standardiensa mukaisesti, ja Jumalan standardit on aika korkeita, me tullaan lukemaan ne Efesolaiskirjeestä koko tämän liven aikana. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden. Eli se ei ole salaisuus, mitä Jumala tahtoo. Se ei ole salaisuus, mikä on Jumalan tahto meille, jotka ollaan ihmisiä ja hänen luotujaan. Ja me kuullaan kohta, mikä on se hänen tahtonsa. Se ei ole salaista, se ei ole piilossa, vaan se on ilmoitettu. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden siitä armotaloudesta, jonka hän oli suunnitellut ja nähnyt hyväksi toteuttaa työssä. Ja mikä on se salaisuus? Tämä on kaikista suurin salaisuus, jonka Jumala on ilmoittanut meille. Tämä on Jumalan tahto. Hän
oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaissa ja maan päällä. Wow, tämä on Jumalan tahto. Tämä on Jumalan salaisuus ja hänen tahtonsa salaisuus. Hän yhdistää yhdeksi kaiken, mitä on taivaissa ja maan päällä Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä on luomakunnan alusta ollut Jumalan tahto meidän elämälle. Wow. Nyt kysytään sen jälkeen, mitä haluaa, mikä on Jumalan tahto, niin emme voida enää sanoa, että me ei tiedä. Se on ilmoitettu. Jumala haluaa yhdistää kaiken taivaallisen, mikä on pyhää, ja ihmisen, joka on maan päällä, yhdeksi Jumalan kanssa. Se on Jumalan tahto, ja Kristuksessa se on mahdollista. Saaneet perintöosan, eli se ei ole vaan, että meidät on yhdistetty, vaan me ollaan myös saatu jotain. Me olemme saaneet perintöosan niin kuin meistä oli ennalta määrätty hänen suunnitelmassaan, hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Mikä on se perintöosa? Tämä on se perintöosa, että me, jotka olemme jo ennalta toivomme Kristukseen, eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Wow. Halleluja. Tämä on niin kovaa tykkiä tavaraa, että kirjoittakaa aamen. Jos te ette mun mielipiteelle kirjoita aamen, se on ihan ok, mutta jos te ette Jumalan sanalle kirjoita aamen, niin joku on pahasti vialla. Että me, jotka olemme jo ennalta panneet toivomme Kristukseen, eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Hänessä on teihinkin sitten, kun olitte kuulleet totuuden sanan pelastuksenne evankelin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa ylistykseksi. Eli Efesolaiskirja alkaa heti siitä, että pyhille ja uskoville Kristuksessa, eli koko Efesolaiskirje koskee kaikkia niitä, jotka on uskossa. Ja nytten meihin. Hänessä on meihin, sitten kun me olimme kuulleet totuuden sanan, pelastuksen evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa ylistykseksi. Wow, tämä on ihan valtavan suuri, eli jokaisessa meissä, ketkä uskomme Jeesukseen, niin on annettu pyhän hengen sinetti. Ja se sinetti todistaa sen, että me kuulutaan Jumalalle, että meillä on toivo Kristukseen, se pyhän hengen voima meissä ja pyhän hengen oleminen meissä todistaa siitä, että se toivo, johon me luotetaan, että Kristus on tulossa takaisin, Jeesus on tulossa takaisin, ja me ollaan menossa korkeuteen, me ollaan menossa taivaallisiin, korkeampaan todellisuuteen, kun aika täällä loppuu, pyhä henki on sinettinä siitä. Jokainen meille, ketkä ollaan uskossa, meille on annettu pyhä henki. Ja nytten tulee yksi kovimpia paikkoja koko Raamatussa. Tämä on niin valtavan suuri, jos te tämän omaksutte ja opiskelette ulkoa ja mietiskelette tätä seuraavaa, niin teidän elämä muuttuu pelkästään tästä näistä kahdeksasta jakeesta. Efesolaisille 1:15-23. Tämä on niin suuri statementti. Mä näen mun henkeni silmillä, miten apostoli Paavali on preachannut, saarnannut tämän ihmisille. Ja ihmiset on vaan ihmestynyt Jumalan suuruudesta. Ja nyt mä saan kunnian, tämä on kunnia, että mä saan julistaa tämän evankeliumin. Ja tämän totuuden, mikä tässä on, tämä seuraavat kahdeksan jaetta. Sen vuoksi saatuani kuulla uskostanne Herraa Jeesukseen ja rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en lakka kiittämästä Jumalaa teistä muistaessani teitä rukouksissani. Ja nytten, minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja kirkkauden Isä antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut.
miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa vaikutus meitä kohtaan, jotka uskomme hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan, sillä voimalla, jonka hän vaikuttaa meihinkin, niin hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Wow. Mä en tiedä niinku miten jengi mä en tiedä, miten te tunnette tai koette tällä hetkellä, mutta tämä on niin suuri salaisuus, tämä on niin suuri totuus, mikä just tässä hetkessä näissä kuudessa lauseessa puhuttiin. Mä voisin lopettaa liven tähän. Tämän pohjalle voisi perustaa seurakunnan. Vau. Wow. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Vau. Wow. Mä rukoilen nytten jokaisen teidän katsojan puolesta, että me Jeesuksen Kristuksen Jumala, se sama Jumala, jota Jeesus Kristus edusti maan päällä, se sama jumaluus, joka Jeesuksessa oli, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Mä vaan rukoilen tässä hetkessä sen viisauden ja ilmestyksen hengen. Että te tunnette Jumalan, että tunnette Isän henkilökohtaisesti. Ja että hän valaisee teidän sydämienne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Hän on kutsunut meidät toivoon, miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, meissä hänen pyhissään, on aivan käsittämättömän suuri pyhyys, perinnön kirkkaus, meihin annettu, meidän sisällemme, jotka ollaan hänen pyhiään. Ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Eli hän vaikuttaa hänen väkevän voiman vaikutuksen mukaan, millä voimalla, mikä on se voima. Se sama voima, joka herätti Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Wow! Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista. Eli sillä samalla meille on annettu se sama voima, on annettu meidän sisälle, joka herätti Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Se sama ylösnousemusvoima on Pyhän Hengen kautta annettu meidän sisälle. Come on! Ja mitä tapahtui, kun Jeesus herätettiin kuolleista? Hänet asetettiin istumaan oikealle puolelle taivaallisissa, ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta, ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Joo, me luetaan Efesolaiskirjettä. Efesolaiskirjettä, me ollaan ensimmäisessä luvussa. Tässä menee varmaan pidempään, kun mä olin valmistautunutkaan, mutta ei se mitään. Tämä on niin hyvää tavaraa. Eli Jeesus on asetettu ylemmäs kaikkea hallitusta, valtaa, voimaa ja herruutta ja istuinta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle, pääksi seurakunnalle. Eli Jeesus Kristus on meidän seurakunnan, eli koko Jeesukseen uskovien ihmisten pää. Hän on se, johon me kaikki perustutaan, ja hän on ylempänä kaikkea, eli
se oli se syy, minkä takia mä valitsin kristinuskon, minkä takia mä halusin lähteä seuraamaan Jeesusta, oli se, että mä löysin Raamatusta kaikkein suurimman auktoriteetin. Raamatussa oli kaikkein suurin valta ja voima yli kaiken muun, mitä koko maailmankaikkeudessa on, ei vain fyysisessä, vaan myös taivaallisissa. Ja se on ihan käsittämättömän, se on niin kuin suurempaa kuin mikään muu. Muhammed sanoi kuollessaan, että mä en tiedä elämän totuutta. Buddha sanoi, että mä en ole varma, mihin mä oon menossa. Valmiiksi toistepäin. Buddha sanoi, että mä en tiedä elämän totuutta. Ja Muhammed sanoi, että mä en ole varma, onko mä menossa taivaaseen. Mutta Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ja Jeesus sanoi, että minä olen Jumalan poika ja todistan sen sillä, että mä herään kolmantena päivänä kuolleista. Ja se tapahtui. Ja sillä Jeesus asetettiin korkeammaksi ihan kaikkia, hengellisiä ja fyysisiä. Wow. Luku 2. Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikkomuksiinne ja synteihinne. Me oltiin kuoltu silloin, kun me eletään vielä meidän synnissä ja me eletään meidän rikkomuksissa. Me ollaan kuolleessa tilassa. Eli me ollaan silloin sellaisessa paikassa, että meillä ei ole hengen elämää. Meillä on fyysinen ja emotionaalinen ja sielullinen elo, mutta meiltä puuttuu hengen eläminen. Mutta Jumala on tehnyt meidät eläviksi. Ja näissä rikkomuksissa ja synneissä, niissä te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan tahdon mukaan, sen hengen, joka nyt vaikuttaa tottelemattomuuden lapsissa. Heidän joukossaan mekin kaikki ennen elimme lihamme himoissa, tyydyttäen lihan ja mielen haluja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Eli monet ihmiset sanoo, että kaikki on Jumalan lapsia, joka ikinen on Jumalan lapsi, ei pidä paikkaansa, koska ihminen erossa Jumalasta, kun se on kuollut rikkomuksiin ja synteihin, se on luonnostaan vihan lapsi. Luonnostaan tyydyttää lihan ja mielen haluja. Luonnostaan elää lihan himoissa. Ja se on valtavaa Jumalan armoa ja se on yliluonnollista voimaa, että meidät voidaan siirtää vihan lapsesta, paholaisen lapsesta Jumalan lapseksi. Ja silloin kun me otetaan totuus vastaan Kristuksessa, niin mitä tapahtuu? Kuunnellaan. Jumala, joka on laupeudesta rikas, on rakastanut meitä ja suuressa rakkaudessaan tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikkomustemme tähden, eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettuja. Wow. Eli yksin Kristuksen kautta uskosta me saadaan olla eläviä. Kristuksen kautta meidät on tehty eläviksi. Ja jokaiseen, joka uskoo Jeesukseen, saa voiman tulla Jumalan lapseksi. Ne ihmiset, jotka ei usko Jumalaan, eikä seuraa Jumalaa, eikä vapaaehtoisesti tahdo Jumalaa, ei ole Jumalan lapsia, koska niille ei ole silloin perheyhteyttä. Mutta ne, ketkä vapaaehtoisesti omasta tahdostaan ottaa Jeesuksen vastaan ja haluaa elää Jumalan yhteydessä, niitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Ja nyt, wow. Jumala on 2:6. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut yhdessä hänen kanssaan istumaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Kuulitteko te? Tämä on Raamattu, tämä ei ole mun mielipiteitä, tämä on Raamattu, tämä on niin suuri todellisuus, joka on jo nyt olemassa meille, jotka uskotaan Jeesukseen. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut yhdessä hänen kanssaan istumaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Jeesus on asetettu istumaan Jumalan oikealle puolelle taivaallisissa. Meidät on Kristuksessa Jeesuksessa asetettu myös Jeesuksen kanssa istumaan Jumalan oikealla puolella. Me ollaan Jeesuksen kanssa samassa paikassa Jeesuksessa, eli me ollaan Jeesuksessa sisällä. Minkä takia? Osoittaakseen tulevina maailman aikoina ylenpalttisen runsasta armoaan hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Eli tätä kautta Jumala haluaa osoittaa hänen hyvyyttään
hänen rakkauttaan, hänen viisauttaan, hänen pyhyyttään. Wow. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Eli yksin armosta meidät on pelastettu. Eli meidän ei tule tehdä tekoja pelastuaksemme, mutta pelastuminen edellyttää tekoja sen jälkeen. Kun me ollaan pelastettu, meiltä edellytetään tekoja. Ja mitä ne teot on? Sillä me olemme hänen tekonsa, eli Jumala on tehnyt meidät. Luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Eli Jumala on ennalta valmistanut tekoja, jotta me niissä vaellettaisiin. Sen takia meidän on äärimmäisen tärkeää kuulla Jumalan ääni, tuntea Jumalan tahto, olla täynnä pyhää henkeä ja pyhittää meidän elämä, jotta me kuullaan, mitkä on ne hyvät työt ja teot, jotka Jumala on meille tarkoittanut. Me voidaan olettaa, mikä on Jumalan tahto, mutta me ei välttämättä silti tiedetä Jumalan tahtoa. Mutta kun me opitaan kuulemaan isän ääni, Jumalan ääni, pyhän hengen ohjeistus, kommunikoimaan Jeesuksen kanssa, niin silloin me opitaan tekemään ja pystytään tekemään niitä tekoja ja niitä asioita, joista me saadaan se palkka, joka meille kuuluu. Kiitos Jeesus. Ihmeellistä, Kankana voisi vähän käyttäytyä tuolla YouTuben puolella. Laita taas pikkuset kommenttiestot, oli niin asiattomia. Muistakaa sen vuoksi, että ennen, eli nyt meidän täytyy ymmärtää se, että vaikka me ollaan pelastuttu Jeesuksesta ja meistä on tullut pyhiä, niin meidän täytyy ymmärtää, mistä meidät on pelastettu. Muistakaa sen vuoksi, että ennen te lihanne puolesta pakanat, ympärileikkaamattomat. Näin teitä nimittivät ne, jotka lihaan käsin tehdyn ympärileikkauksen mukaan sanotaan ympärileikatuiksi. Eli juutalaiset kutsuu meitä pakanoiksi, ympärileikkaamattomiksi. Että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta, osattomia lupaukseen liitoista, ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Eli meillä ei ollut, pakanoilla ei ollut toivoa, pakanat ei ollut osallisia mistään niistä lupauksista, mistään niistä Jumalan kansalaisoikeuksista. Mutta nyt Kristuksessa, Jeesuksessa olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Sen takia Jeesuksen veressä on niin valtava voima, koska ilman Jeesuksen verta ei ole pääsyä lähelle Jumalaa. Hän on meidän rauhamme. Hän teki nuo molemmat ihmisryhmät yhdeksi ja purki niitä erottavan vihollisuuden muurin. Ja se vihollisuuden muuri oli se, että oli annettu laki ja ohjeistukset. Oli annettu kaikki ohjeistukset Israelin kansalle. Ja nyt te Israelin kansalta, koska Israel ei pitänyt liittoa, me puhutaan uudesta liitosta enemmän myöhemmin, mutta koska uusi liitto annettiin myös pakanoille, eli meille, niin sen takia meillä on pääsy, ja se vihollisen muuri otettiin, ja me saatiin mukaan, päästiin sisälle niihin lupauksiin. Kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksineen, näin hän teki, jotta hän omassa itsessään loisi nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi, ja niin tekisi rauhan. Wow. Ennen oli pakanat ja israelilaiset. Pakanat ja Jumalan omaisuuskansa. Mutta nytten Jeesuksessa on tehty uudeksi ihmiseksi. Eli on yhdistetty se, mikä ennen oli erillään. Me, jotka ollaan uudesti syntyneitä, me ollaan kokonaan uusi ihmislajike. Me ollaan kokonaan uusi ihmismuoto. Ei ole aikaisemmin, ennen Jeesusta ei ollut olemassa uudesti syntynyttä ihmistä. Oli israelilaiset ja oli pakanat. Mutta nytten meidät on tehty uudeksi ihmiseksi. Ja sen kautta meissä on tehty rauha. Wow. Ja kyse ei ole siitä, että me itse pystyttäisiin tähän. Me ei itse pystytä tekemään, mutta me voidaan itse lopettaa pornon kattominen. Me voidaan itse lopettaa
synnin tekeminen, mutta me ei voida itse ottaa pois sitä synnin voimaa. Ja miksi Jeesus teki rauhan? Jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä sovittaisi nuo molemmat Jumalan kanssa. Ja niin omassa itsessään tekisi lopun vihollisuudesta. Hän tuli rauhaa teille, eli meille, jotka olitte kaukana, ja rauhaa niille, jotka olivat lähellä. Hänen kauttaan on meillä molemmilla pääsy yhdessä ja samassa hengessä isän luokse. Meillä on jo nyt tässä ajassa pääsy isän luokse. Me pystytään menemään, rukoilemaan saman hengen kautta, joka meille on annettu sinetiksi uudesti syntymisen kautta. Meillä on pääsy sinne Jumalan totuuteen, isän luokse, isän rakkauden läsnäoloon. Te ette siis enää ole vieraita, ettekä muukalaisille, vaan te olette samaa kansaa pyhien kanssa ja Jumalan perheväkeä. Come on! Me ei olla vieraita, eikä me olla muukalaisia, vaan me ollaan samaa kansaa pyhien kanssa, kaikkien pyhien kanssa, Paavalin, Pietarin, Jesajan, Jeremian, me ollaan kaikkien Mooseksen, Abrahamin, me ollaan niiden kanssa Jeesuksen kautta samaa kansaa ja Jumalan perheväkeä. Eli meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, me ollaan sisällä Jumalan perheessä. Tämä on valtavaa, tämä on ihan käsittämättömän suuri totuus. Apostolien ja profeettojen perustukselle rakennettuja, kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Eli Jeesus on se, joka pitää tämän kaiken totuuden kasassa, ja Jeesus pysyy kasassa, koska Jeesus ei heilu. Mun mieli saattaa vaihtua, mun mieli saattaa muuttua, mutta Jeesus on sama tänään, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja apostolien, eli lähetettyjen, koska Jeesus 12 apostolille antoi erityisen voiman ja erityisen voitelun ja auktoriteetin viedä eteenpäin ensimmäisinä koskaan ikinä. Ja Jumala valitsi semmoisia ihmisiä, jotka ei ollut, Jeesus valitsi semmoisia ihmisiä, jotka ei ollut ollenkaan oppineita, jotta se olisi täysin Jumalan armosta ja voimasta kiinni. Ja profeettojen profeetat, jotka edeltä käsin ilmoitti ja ennusti Jeesuksesta, että Jumala tulee tekemään uuden liiton, kuten Jeremia. Jeremia 31, sieltä löytyy uuden liiton profetia, se on täyttynyt Jeesuksessa. Hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Hänessä tekin rakennutte yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Eli jatkuvasti hänessä me rakennutaan Jumalan asumukseksi hengessä. Eli Jumala asuu hengellään meidän sisällä. Ja silloin meidän todellakin tulee pitää huolta siitä, että mitä me elämällämme tehdään. Ja sen takia meidän tulee pyhittäytyä. Jes, kolmas luku. Paavali kertoo vähän siitä, että mikä hänen työnsä ja tehtävänsä on. Tämän vuoksi minä, Paavali, joka olen teidän pakanoiden tähden Kristuksen Jeesuksen vanki, notkistan polveni. Olette varmaan kuulleet siitä Jumalan armon talouden hoidosta, joka on uskottu minulle teidän hyväksenne. Minulle on ilmestyksessä annettu tiedoksi tämä salaisuus, niin kuin olen edellä lyhyesti kirjoittanut. Sitä lukiessanne voitte huomata, kuinka perehtynyt minä olen Kristuksen salaisuuteen. Tätä salaisuutta ei ole menneiden sukupolvien aikana annettu ihmisten tietoon, niin kuin se on nyt hengessä ilmoitettu hänen pyhille apostoleilleen ja profeetoille. Tämä on se ilmoitus. Myös pakanat ovat meidän kanssamme perillisiä. Samaa ruumista ja osallisia lupaukseen Kristuksessa Jeesuksessa evankeliumin kautta. Tämän evankeliumin julistaja ja palvelija minusta on tullut Jumalan armosta sen lahjan mukaan, joka hänen voimansa vaikutuksesta on minulle annettu. Minulle kaikista pyhistä vähäisimmälle on annettu tämä armo. Julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. Wow, come on. Julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta ja ilmoittaa kaikille, mikä on sen salaisuuden talouden hoito, joka ikiajoista asti on ollut kätkettynä Jumalassa, hänessä, joka on kaiken luonut. Näin Jumalan moninainen viisaus tulee nyt seurakunnan kautta tunnetuksi taivaallisille hallituksille ja valloille. Wow,
come on. Jumalan moninainen viisaus, eli Jumalan kaikkialle ulottuva, pyhyyteen kykenevä ymmärrys on meidän seurakunnan kautta hänen standardinsa, hänen toimintamallinsa ilmoitettu kaikille taivaallisille hallituksille ja valloille. Eli kaikille hengelliselle, yliluonnolliselle totuudelle Jumala osoittaa meidän kauttaan, jotka ollaan hänen seurakuntansa, hänen suuri moninainen viisaus. Sen ikuisen suunnitelman mukaisesti, jonka hän oli tehnyt Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Jumalan tahto ei ole, tai Jumalan ensisijainen suunnitelma ei ole se, että meillä on joku Bugatti tai meillä on iso kartano tai meillä on menestynyt yritys, vaan Jumalan ensisijainen, koko Jumalan niin kuin ensisijainen toive ja tarkoitus on se, että hän osoittaa meissä, jotka uskotaan Jeesukseen, hänen moninaisen viisautensa, koska me ollaan kutsuttuja olemaan Jumalan lapsia Jeesuksessa. Tämä on iso vastuu, mutta tämä on iso siunaus myös. Hänessä meillä on uskallus ja luottavainen pääsy Jumalan luo uskon kautta häneen. Eli meillä on pääsy ja uskallus mennä Jumalan luokse ja me saadaan totuus Jumalan kautta. Me voidaan Jeesuksessa mennä Jumalan luokse ja uskaltaa ja luottavaisesti mennä sinne Jumalan rakkauden luokse. Siksi minä pyydän, ette te lannistu. Tässä on kaikille teille ihmisille, jotka koette vaikeuksia ja koette vastoinkäymisiä ja koette erilaisia murheita elämässä. Ette te lannistuisi niiden ahdistuksien vuoksi, joita saan teidän tähtelle kärsiä, sillä ne ovat teille kunniaksi. Niin Paavali sanoi, Paavali sanoi, että me ei lannistuttaisi siitä, mitä hän joutuu kokemaan. Mä kerron kohta evankeliumia, sä kuuntelet, kun sä sanoit, että Herra, saatana on opettanut asioita, miten mä pelastun, kuuntele. Kuuntele tässä, sä kuulet, miten sä pelastut, sä kuuntelet uskomalla siihen, että Jeesuksen nimi on asetettu korkeimmassa kaikkia hallitusta, valtaa, voimaa, istuinta ja herruutta. Mutta mä luin ensimmäisestä luvusta ihan valtavan suuren voiman, ja tämä on nytten toinen. Tämä on ihan käsittämättömän suuri Raamatun paikka, ja näitäkin on vain 7 jaetta. Efesolaisille 3:14-21. Tämän vuoksi minä notkistan polveni isän edessä, hänen, josta kaikki isyys taivaissa ja maan päällä saa, että henkensä kautta suurensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Wow. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Kristuksen rakkaus on kaikkea tietoa ylempänä. Wow. Sakukin on samaa mieltä. Mulla on täältä ihana dogi, ottaa happea ja kuuntelee mun saarnaa ja kuuntelee Jumalan sanaa. Sakukin nosti päänsä, kun se kuuli. Elikkä me voitaisiin yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Wow. Kiitos Jeesus. Tämä kankana oli aikaisemmin ihan ok, mutta nyt sä oot alkanut kankana vähän erikoiseksi. Sä spämmäät täällä ja sit sä olit tuolla YouTubessakin laittamassa asiattomia kommentteja. Mä ihmettelen, että mitä on käynyt. No, joka tapauksessa. Ja kun me mietitään, että mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, niin sehän on niinku kuutio, jossa on rajat. Ja nyt mikä on se leveys, pituus, korkeus ja syvyys, joka on Jeesuksessa, joka on rakkaus Jeesuksessa. Niin jos me mietitään, että Jeesus on ne rajat, ja Jeesus on koko maailmankaikkeuden, koko luomakunta, koko se todellisuus, maailmankaikkeuden todellisuus on Jeesuksessa, koska mitään, mikä on luotu, ei ole luotu ilman Jeesusta. Kaikki on luotu hänestä ja häneen. Ja se on Jumalan rakkauden keskiö, kaikki mitä Jumala on luonut. Niin
Kristuksessa me tullaan tuntemaan hänen rakkaus ja hän on se raja. Hän on se suuruus. Ja se Kristuksen totuus on kaikkea tietoa ylempänä. Kun me opitaan se Kristuksen totuus siitä rakkaudesta ja opitaan tuntemaan se Jumalan rakkaus ennemmin kuin mitään muuta, niin kaikki tieto on toissijasta sen jälkeen. Hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Vau. Wow. Sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Halleluja. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Come on. Luku 4. Minä, joka olen vankina Herran vuoksi, kehoitan siis teitä vaeltamaan saamanne kutsumuksen arvoisesti. Nyt me mennään siihen, että mikä meidän vastuu on Kristuksessa. Mikä meidän vastuu on seurata Jumalaa. Se on tosi tärkeää, että me ymmärretään se, että me ollaan kristittyä, niin se ei riitä, että meillä on vaan risti kaulassa. Vaeltamaan saamanne kutsumuksen arvoisesti. Eli jos meidät on kutsuttu... Vitsi näin, täällä on, jengillä on kyllä kielenkäyttö niin huonolla mallilla, että ei mitään järkeä. Ihan jäätävä. No, se on helppo paeta tuonne nimimerkin taakse ja olla niin kuin vastuuttomana minkään kanssa, mitä tekee, mutta ei se mitään, on siunattu. TikTokin puolella on siis. Yes. Eli jos meitä on kutsuttu olemaan Jumalan edustajia maailmankaikkeuden edessä, taivaallisissa, henkivalloille, olemaan ilmoittamassa Jumalan valtava suuruus ja hänen armon taloutensa, niin meillä on myös velvollisuus vaeltaa sen kutsumuksen arvoisesti. Ja nyt alkaa tulemaan miten? Kaikessa nöyrinä, lempeinä ja pitkämielisinä. Kärsien toisianne rakkaudessa. Pyrkikää, eli olla nöyriä, ei pidetä itseämme korkeampana kuin mitä ollaan, lempeinä, että me pysytään rakastavina ihmisiä kohtaan, pitkämielisinä, eli se, että meillä on kärsivällisyyttä, että vaikka joku toimii meitä kohtaan jotenkin epäsoveliaasti, niin me ei olla heti kivittämässä niitä ihmisiä. Kärsien toisiaan rakkaudessa, eli me halutaan nähdä niiden tekojen yli ja siltikin toivomaan parasta niille ihmisille. Wow. Pyrkikää rauhan yhdyssiteen avulla säilyttämään hengen ykseys, eli uskovien kesken säilyttämään hengen ykseys. Yksi ruumis ja yksi henki. Niin kuin teidät on kutsuttukin yhteen ja samaan toivoon, jonka te kutsumuksessanne saitte. Yksi Herra, yksi usko, yksi kaste. Yksi kaste tarkoittaa upotuskastetta. Jos meidät on lapsena ja vauvana kastettu, se ei ole yksi kaste. Se ei ole kaste, joka me ollaan itse tietoisesti tehty omana valintana tunnustaa synnit, koska vauvalla ei ole ymmärrystä siitä, miten tehdä parannus. Ja jotta me päästään Jumalan yhteyteen, meitä edellytetään tekemään parannus. Ja kaste on parannuksen teon saamiseksi, oman tunnon puhdistamiseksi. Vauva ei pysty tekemään itse tietoista päätöstä ja kukaan ei voi meidän puolesta tehdä sitä päätöstä. Eli on yksi kaste, joka on aikuisiän kaste tai sen ikäisen esimerkiksi juutalaisuudessa lapset 13-vuotiaana. Taisi olla mikva on se rituaali. 13-vuotiaana heidät kastetaan papilliseen opiskeluun ja oppiin. Eli kun meidät kastetaan Jeesukseen, niin silloin meidät kastetaan olemaan niin kuin, tämmöisessä papillisessa opiskelussa. Ja meidät kutsutaan papilliseen virkaan myöskin Jumalan kanssa. Ja se tapahtuu kasteessa, ei vauvana. Yksi Jumala ja kaikkien isä, joka on yli kaikkien, kaikkien kautta ja kaikissa. Wow. Mutta itse kullekin meistä on annettu armo Kristuksen lahjan mitan mukaisesti.
Sen tähden sanotaan, hän nousi korkeuteen, otti vankeja saaliikseen ja antoi lahjoja ihmisille. Mitä sitten merkitsee se, että hän nousi korkeuteen, ellei sitä, että hän oli laskeutunut myös alas maan alimpiin paikkoihin? Hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäksi täyttääkseen kaiken. Halleluja. Ja nytten, hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankeliksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Ja tähän perustuu viisitahoinen palveluvirka. Kaikkia ei ole kutsuttu olemaan siinä virassa, mutta kaikki on kutsuttu kypsyyteen. Ja kun seurakuntaan on asetettu virkaan näitä ihmisiä, niin meidän tulee olla kunnioituksesta alamaisia heille, koska heidän virkansa, heidän armoituksensa, heidän Jumalan voima, heidän Jumalan heihin antama voimansa kautta me kasvetaan mihin? Tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, kypsän miehuuden ja naiseuden, Kristuksen täyteyden, täyteysi-ikäisyyden mitan. Wow. Eli me saavutetaan kaikki tämä täyteys Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja Jeesuksen kautta hän antoi apostoleiksi, eli lähetettyjä seurakuntien perustajia, profeettoja, jotka tuo Jumalan tahdon ja Jumalan viestin vahvistaakseen ja varustaakseen seurakuntaa, jotka näkee hengessä, mitä edeltä tapahtuu. Evankelistat, jotka on asetettu julistamaan hyviä uutisia, tuomaan totuutta Kristuksesta. Paimeneksi, eli huolitsemaan, pitämään huolta, kaitsemaan, rakastamaan ihmisiä, tuomaan hellyyttä ja opettajiksi, opettamaan Jumalan salaisuuden ja sanan ilmestyksiä. Näitä viittä tarvitaan, jotta me päästään täysi-ikäisyyden täyteen mittaan. Miten lapselle käy, joka ei ole kastettu ja kuolee ilman kastetta, kysyy, vaan menee taivaaseen? Lapsilla ei ole käsitystä tiettyyn ikään asti siitä, mikä on oikea, mikä on väärin. Heillä ei ole käsitystä niin kuin täydestä moraalisesta perustasta. Ja siellä lapsi, joka ei ole, kaste ei ole pelastuskysymys, mutta kaste on edellytys siihen, että me päästään palvelemaan Jumalaa täydessä voimassa. Me päästään tuon koiran tänne huoneeseen. Tuossa on tänne. Tuu tänne. Ja sinne lepäämään. Joo, ja sinne niin saa olla rauhassa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja ovat kaikkien opintuulten heiteltävinä ihmisten arpapeleissä ja eksytysten kavallisissa juonissa, vaan noudatamme totuutta rakkaudessa ja kaikin tavoin kasvamme häneen, joka on pääkristus. Eli ihminen, joka on alaikäinen ja on lapsiuskova ja on semmoinen, joka ja tullut täyteen ymmärrykseen Kristuksesta, niin se on sama, mitä ihmiset sanoo, ihan sama, mitä ihmiset opettaa, ihan sama, mitä mieltä ihmiset on, niin se vaan menee paikasta toiseen ja sinne sun tänne. Ja jokaisen meidän täytyy käydä se vaihe läpi, että meidät jokainen niin kuin koetellaan, mutta Jumala haluaa, että me kasvetaan siihen ja meidän kypsyydessä opitaan erottamaan hyvä pahasta. Ja noudatetaan totuutta rakkaudessa ja kasvamme jokaisella elämän osa-alueella Jeesukseen, Kristukseen, joka on pää. Hänessä koko ruumis yhteen liittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Wow. Joo, tämä jää tämä lähetys tänne. Ai, kiitos Jeesus. Ja nytten vanha ja uusi ihminen, me ollaan uusi luomus. Me ollaan kokonaan uusi luomus Kristuksessa. Halleluja. Sanon siis tämän ja vakuutan Herrassa, älkää enää vaeltako niin kuin turhanpäiväisissä ajatuksissaan. Turhanpäiväisissä ajatuksissaan tavoite tuulta ja turhuutta. Heidän ymmärryksensä on pimentynyt. Eli tämä on pakanoille, ketkä ei usko Jeesukseen. Heidän ymmärryksensä on pimentynyt ja he ovat vieraantuneet Jumalan elämästä tietämättömyytensä ja sydämuksen tähden. Heidän tuntonsa on turtunut
He ovat antautuneet irstauteen ja ahneudessaan harjoittavat kaikenlaista saastaisuutta. Ja tämä on sitä nykypäivän minäkeskeisyyttä, individualismia, sitä narsistista oman tuulen tavoittelua. Nimenomaan, että ihmisten tunto on turtunut ja ihmiset on antautunut. Ihmiset on oikein niin kuin antautunut siihen omaan luontoonsa harjoittaa irstautta ja ahneutta. Se on surullista. Ihmiset itse antautuu sille. Mutta te ette ole sillä tavoin oppineet tuntemaan Kristusta. Jos yleensä olette hänestä kuulleet ja hänessä opetusta saaneet, niin kuin totuus on Kristuksessa, tämä on jokaiselle uskovalle ihmiselle, kuuntele tämä. Teidän tulee hylätä vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmelee itsensä seuratessaan petollisia himoja, uudistua hengeltä ja mieleltänne, ja pukea yllenne uusi ihminen, joka on luotu Jumalan kuvan mukaisesti, totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Vanha on mennyt ja uusi on tullut tilalle. Meidän tulee aloittaa kokonaan uusi elämä. Ja Jeesuksen kautta se on täysin mahdollista, että me haudataan vanha ja me synnytään uudestaan yhdeksi uudeksi ihmiseksi. Meidän elämän on muututtava, jos me ollaan uskossa Jeesukseen. Siihen on tultava muutos ja se vaatii myös sitä, että me muututaan ja uudistutaan hengeltänne ja mieleltämme. Hengen uudistaa Jeesus, joka antaa meille uuden hengen, mielen uudistaa se, että me aletaan meidän mielessä olevia tapoja, kulttuureja, tottumuksia, mielipiteitä linjaamaan Jumalan sanan ja totuuden kanssa ja hyväksymään absoluuttisena totuutena. Pankaa sen tähden pois valhe ja puhukaa lähimmäisenne kanssa totta, sillä me olemme toinen toistemme jäseniä. Vihastukaa, mutta älkää tehkö syntiä. Eli viha on tunne ja vihastuminen vääryyteen on oikein, mutta jos me vihastutaan niin, että me ei anneta enää anteeksi sitä, mitä meille on tehty ja mennään nukkumaan sen kanssa, niin se on huono asia, se on negatiivinen asia. Älkää antako tilaa paholaiselle, joka on varastanut, älkää antako enää mitään tilaa, katkaskaa kaikki tila saatanalta ja paholaisella, sillä ei ole enää mitään hyötyä, sillä ei enää mitään pohjaa, sitä ei todellakaan, ja joku kommenttikentässä saa, että oot unohtanut Jeesuksen, no ilmeisesti sulla on sitten eri raamattu, mitä sä luet. Valitettavasti mä luen raamattua Jumalan sanaa, ja jos sä oot eri mieltä raamatun sanan kanssa, niin sulla on vakava ongelma. Sun ei tarvitse olla munkaan samaa mieltä, mutta mä luen täällä Jumalan sanaa, tää on raamatun totuutta, efesolaiskirje. Ja jos sulla on eri mielipiteitä efesolaiskirjan kanssa, niin mä oon tosi pahoillani sun kanssa. Ja tää on nykypäivänä tosi monen ihmisen ongelma siinä, että ihmiset ei ota Jumalan sanaa tosissaan. Ihmiset ei ota Jumalan sanaa niiltä osin kirjaimellisesti, missä se tulee tulkita kirjaimellisesti, vaan me tulkitaan Jumalan sana sellaisena, että se sopii meidän elämään sen sijaan, että me annetaan meidän oma elämä uhrina Jumalalle, uhrina Jeesukselle. Ja silloin, kun me annetaan oma elämä uhrana Jeesukselle, me ei voida enää elää synnissä, eikä voida enää antaa tilaa paholaiselle. Joka on varastanut, älköön enää varastako, vaan pikemminkin tehköön työtä ahkeroiden käsillään sitä, mikä on hyvää, niin että hänellä olisi antaa tarvittavalle. Se on tosi tärkeää, että jos Jumala ei erikseen erota meitä tekemään työtä hänelle, ja irrottautuvan palkkatöistä, että me tehdään töitä ja saadaan rahaa. Monet kristityt, mä oon itse ollut siinä paikassa, myöskin on jättäytynyt ja ajatellut, että köyhänä eläminen on jotenkin pyhempää ja Jumala antaa varat taivaalle. Siis no ei välttämättä anna. Ja jos ei anna, niin meidän ei tule mennä semmoiseen kerjuu-asetelmaan, koska Jumala haluaa, että me menestytään myös. Jumala haluaa antaa meille taloudellista menestystä, mutta evankeliumin keskiössä ei ole taloudellinen menestys. Ja taloudellinen menestys ei ole merkki siitä. Biseksuaali muuten se on syntiä todellakin, että se ei todellakaan ole ok. Niin se, että meillä on antaa, niin jos meillä ei ole taloudellista menestystä, se ei ole merkki siitä, etteikö me oltaisi pelastettuja, mutta jos meillä on taloudellista menestystä, niin se kertoo siitä viisaudesta, mitä Jumala on antanut meille talouden hoidosta ja antanut meille siitä niin kuin hänen mukaisesta rakkaudesta ja rikkaudesta. Jumala puhuu paljon rikkaudesta myöskin. Eli meidän tulee olla töissä sen mukaan, kun Jumala ohjaa.
älköön suustanne lähtikö mitään sopimatonta puhetta, vaan ainoastaan sellaista, mikä on hyvää, tarpeellista ja rakentavaa, mieluista niille, jotka kuulevat. Wow. Ja tämä jokaiselle teille, jotka etenkin TikTokissa kattelee, niin se, että te sanotte itseänne kristityksi, mutta teidän suusta tulee vaan täysin sopimatonta puhetta, niin lopettakaa se. Se ei ole rakentavaa, se ei ole hyvä asia. Se, että me kirosanoilla yritetään paljastaa ja esittää sitä, miten vajavaisia me ollaan, niin se ei ole hyvä asia. Meidän tulisi puhdistaa meidän suu kaikesta sellaisesta, joka on sopimatonta. Ja puhuu ainoastaan sellaista, mikä on hyvää, tarpeellista, rakentavaa, mieluista niille, jotka kuulevat. Älkää tehkö murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on annettu teille sinetiksi lunastuksen päivää varten. Pyhä henki voi murehtua. Pyhä hengen murehtuminen, se on inhottava. Ei pyhä henki halua murehtua. Ja me tunnetaan semmoinen murhe sisällä, jos me tehdään jotain Jumalan tahdon vastasta. Ja sen takia meillä tulee olla herkkä omatunto Jumalan edessä. Kaikki katkeruus, kiukku, viha, huuto ja herjaaminen, kaikenlainen pahuus olkoon pois teistä. Olkaa toisianne kohtaan ystävällisiä ja hyväsydämisiä ja antakaa toisillenne anteeksi niin kuin Jumalakin on Kristuksessa antanut teille anteeksi. Antakaa anteeksi niin kuin Jumala on meille annettu anteeksi. Olkaa toisianne kohtaan ystävällisiä ja hyväsydämisiä ja antakaa toisillenne anteeksi, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa antanut teille anteeksi. Luku 5. Olkaa siis Jumalan seuraajia, niin kuin rakkaat lapset. Ja tuo sana seuraajia on, että olkaa niin kuin Jumalan jäljittelijöitä. Meidän tulee jäljitellä niitä, mitä Jumala on ohjannut meidät tekemään. Ja Jumala ei ole ohjannut ihmistä olemaan samaa sukupuolta olevien kanssa seksuaalisessa yhteydessä, vaan Jumala on tarkoittanut miehen naiselle ja naisen miehelle. Efesolaisille 5:1, olkaa siis Jumalan seuraajia niin kuin rakkaat lapset. Vaeltakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti meitä ja antoi itsensä meidän puolestamme lahjaksi ja suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Mutta haureutta ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta älköön edes mainittako teidän keskuudessanne, eihän se sovi pyhille. Jos joku jollain on eri mieltä tämänkaan, niin sit sulla on eri mieltä koko Raamatun kanssa. Saastaisuutta tai ahneutta tai haureutta, seksuaalisesti samaa sukupuolta olevien kanssa oleminen on haureutta. Se on haureutta, se on himoa, ei rakkautta. Se ei perustu Jumalan antamaan rakkauteen. Älkää sitä edes mainittako teidän keskuudessanne. Se pitäisi olla niin kuin korkea se standardi. Ei myös puhetta tai ilveilyä, jotka ovat sopimattomia, vaan emminkin kiitosta. Tehän tiedätte hyvin, ja tässä tulee jokainen homoseksuaali, jokainen biseksuaali, jokainen transseksuaali, jokainen eläimiin sekaantunut. Tässä on teille sana. Tehän tiedätte hyvin, ettei yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Ei myöskään alla, sillä hän on epäjumalan palvelija. That's a word. That's a word. Älkää antako kenenkään pettää itseään tyhjillä puheilla. Eli täälläkin, kun TikTokissa äsken sanottiin, että biseksuaalisuus on ok, se on tyhjää puhetta. Älkää antako kenenkään pettää itseään tyhjillä puheilla, sillä niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomuuden lapsia. Älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Tämä on Jumalan sanaa. Tämä on Efesolaiskirjeen sanaa. Tämä on Jumalan totuutta muuttamattomana. Tämä ei ole mun omaa mielipidettä, vaan tämä on Raamatun totuutta. Ja nyt tulee vielä korkeampaa standardia. Jokainen, kuka tuntee pistoa, niin nyt tulee lisää pistoa. Tämä ei ole mun mielipide, tämä on Raamatun sanaa. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa. Vaeltakaa valon lapsina, sillä valon hedelmä ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Aattele, ennen te olitte pimeys. Te olitte ennen pimeys. Wow. Eli ne, ketkä ei ole Kristuksessa, on pimeys. Wow, se on vakava asia. Mutta nyt te olette valo Herrassa, eli Jumalassa on todellinen valo. Ja me olemme se valo, me olemme se valo maailmalle. Ja se ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Tutkikaa siis, mikä on Herralle mieleistä.
Vau, wow, tässä on se, että jos me katsotaan leffaa ja siellä tulee jotain kohtia, mitä meidän pitää skippaa yli, niin minkä takia me katsotaan sitä koko leffaa? Tai jos me yhdessä joidenkin ihmisten kanssa yhdytään semmoiseen huumoriin ja vitsin heittoon, jossa pilkataan Jumalaa, pilkataan Jeesusta ja nauretaan sille. Tai jos me kuunnellaan musiikkia, joka on täysin niin kuin Jumalan totuuden ja Jeesuksen pyhyyden vastasta, niin se ei ole Herralle mieleistä. Ja me, semmoista meidän ei tule tehdä, meidän ei tule olla osallisia semmoiseen tekoihin ollenkaan, sopimattomia vitsejä, kaksimielistä huumoria. Meillä tulisi olla niin Kristuksen mieli, ettei meillä ole minkään näköistä osallisuutta sen kanssa. Ja siksi meidän tulee kasvaa ja oppia se rakkaus, joka Jeesuksessa on, koska se murehduttaa Pyhän Hengen. Älkää osallistuko pimeyden hedelmättömiin tekoihin, pikemminkin nuhdelkaa niistä, eli Raamatussa kehotetaan nuhtelemaan. Jos me ollaan kaveriporukossa ja kaverit lähtee dokaamaan, meidän tulee nuhdella niitä, vaikka me saatais omaksemme sellaista käytöstä, että meitä pilkattaisi. Tai jos joku elää haureudessa tai synnissä, niin meidän tulee nuhdella siitä, vaikka se olisi riskinä se ihmissuhde. Eikä meidän tule hyväksyä ja elää niiden ihmisten kanssa semmoisessa kompromississa sen takia, että se ihminen saattaa loukkaantua. On häpeällistä sanoakin, mitä tuollaiset ihmiset salassa tekevät. Mutta kaikki tulee ilmi. Kaikki tulee ilmi, kun valo sen paljastaa. Kaikki tulee ilmi. Ihan jokainen tulee ilmi. Sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valoa. Sen vuoksi sanotaan, herää sinä, joka nukut, ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Wow. Herää sinä, joka nukut, ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Herätkää te, jotka olette kuolleita. Jengi on, mikä sulla on oikeus tuomita. Raamattu itse osoittaa niitä tekoja, jotka on synnin alaisuudessa, ja meidän tulee tuoda ne asiat esiin. Jeesus sanoi, että sillä tuomiolla, millä te tuomitsette, niin sillä teidätkin tuomitaan. Eli jos me tuomitaan vanhurskas tuomio, meidät tuomitaan myös sen mukaan. Eli jos me ollaan itse jo vaelluksessa siinä määrässä, että me pystytään puhumaan Jeesuksen totuudesta ja niistä, niin meillä on oikeus määritellä, mikä on oikeaa ja mikä on väärää, ja puhua siitä julki. Semmoinen sana, että älä tuomitse, niin sua ei tuomita. Et sä voi tuomita, kun ei Jeesuskaan tuomitse. Ei, Jeesus ei tuominnut tässä ajassa vielä, mutta Jeesus tulee tuomarina tuomitsemaan. Todellakin, että Pyhä Henki tuomitsee synnin. Ja Raamattu sanoo, että me tullaan tuomitsemaan enkeleitäkin. Niin se, että meidän tulee silloin tuomita vanhurskaasti oikea tuomio, ei väärää tuomiota. Wow. Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte. Ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Käyttäkää aikanne oikein, sillä nämä päivät ovat pahoja. Ja mä voin sanoa, että mä henkilökohtaisestikin mulla on mennyt liikaa aikaa turhuuksiin, TikTokin feediin, Instagramin storeihin, YouTuben shortteihin. Ja meidän tulee jättää, se on turhaa, siellä ei tule mitään rakentavaa. Parhaimmillaan siellä joku yksi video, 100 videon joukossa saattaa olla jotain, joka antaa jotain tietoa. Mutta se ei todellakaan anna meille niin kuin sitä, mitä meidän tulisi saada, ja meidän tulee käyttää meidän aika oikein. Ja tässä on, miten meidän tulee aika käyttää oikein. Sen tähden älkää olko järjettömiä, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykään Hengellä. Wow. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää Hengellä. Ja tästä jakeesta tulee se konsepti juopua Hengestä, kun Paavali käytti sitä samassa. Kun me juodaan alkoholia, me päihdytään, me ollaan alkoholivaikutuksen alasena, meidän käytöksessä tulee irstasta, mutta samaan aikaan siitä tulee tosi vapautunutta. Me ollaan iloisia, varsinkin suomalaiset on iloisia ja nauraa ja puhuu tosi esteettömästi. Mutta silloin meillä lähtee myös helposti kontrolli siitä, että me puhutaan, mitä meidän suusta tulee ohi. Mutta kun me täytetään Pyhällä Hengellä, niin
se Jumalan rikkauden ja rakkauden todellisuuden läsnäolo on niin suurta, että sitä voisi verrata juopuneena olemiseen, missä se on kevyttä, se on rentoa, se on rauhallista, mutta silloin kun me ollaan täyttyneinä pyhällä hengellä, niin siinä ei ole irstautta, siinä ei ole syntiä, siinä ei ole hallitsematonta puhetta, vaan se on pyhää. Ja tästä tulee konsepti karismaattisissa piireissä, juopua pyhästä hengestä, kun me täytytään pyhällä hengellä niin suurella todellisuudella, koska siihen meitä kehotetaan. Puhuen toisillenne psalmein, kiitosvirsin ja hengellisin lauluin. Laulakaa ja soittakaa sydämestänne Herralle, kiittäen aina kaikesta Jumalaa ja Isää Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja olkaa toisillenne alamaisia Kristuksen pelossa. Wow. Ja nyt tulee perhejärjestyksestä. Tämä on kaikille avioliitossa oleville tosi tärkeää. Vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralle. Vaimo on alamaisessa asemassa miehellensä. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehelleen kaikessa alamaisia. Miehet, rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta. Eli naisen tulee olla alamainen miehelle, mutta miehen tulee antaa elämänsä naisen puolesta. Että mies pyhittäisi oman perheensä puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Eli miehen tulee olla Jeesuksen kaltainen johtaja perheessä, joka rakastaa, niin kuin Jeesus rakasti, palvelee pesten jalkoja ja Raamatun totuuden ja esimerkin mukaisesti eläen Jumalan standardien mukaan pyhittää myös oman perheensä. Ja asettaisi eteensä kirkastetun seurakunnan vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista pyhän ja nuhteettoman. Samoin jokaisen miehen tulee rakastaa omaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan ole koskaan vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa, sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa, mutta myös jokainen teistä rakastakoon vaimoaan niin kuin itseään, ja vaimon tulee kunnioittaa miestään. Wow. Lapsille ja vanhemmille ohjeita. Lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaisia Herrassa, sillä se on oikein. Meidän tulee olla kuuliaisia meidän vanhemmille. Jos meillä on vanhempia, meidän tulee olla. Nykypäivänä on tosi paljon tottelemattomuutta, ja se on tosi raakaa, se on tosi epämiellyttävää, kun lapsi ei kunnioita ja tottele vanhempiaan. Kunnioita isäsi ja äitiäsi on ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestyisit ja eläisit kauan maan päälle. Jos sulla on ongelmia elämässä, niin tarkista siitä, että kunnioitatko sun vanhempia. Jos sä et kunnioita sun vanhempia, niin sä et myöskään menesty ja elä kauan maan päällä. Tämä on Jumalan ohje ja säädös. Ja te isät, älkää kiihottako lapsianne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhteessa. Eli Jumalan ohjeissa, Jumalan teille opastamisessa, se on kuri ja nuhde on sitä, että me puhutaan väärät asiat vääränä. Se on todella tärkeää. Kiitos Jeesuksesta. Halleluja. Orjat, olkaa kuuliaisia maallisille isännille. Orja on myös sana palvelija. Palvelijat, olkaa kuuliaisia maallisille isännille vilpittömin sydämin niin kuin Kristukselle, peläten ja vavisten. Ei sillä palvelijoina ihmisiä miestellen, vaan Kristuksen palvelijoina noudattaen Jumalan tahtoa koko sydämisesti. Palvelkaa hyvillä mielin niin kuin palvelisitte Herraa, ettekä ihmisiä. Tiedättehän, että mitä tahansa hyvää kukin tekee, sen hän saa Herralta takaisin, olipa orja tai vapaa. Ja te isännät, tehkää samoin orjillenne ja jättäkää uhkailu, sillä te tiedätte, että heidän, niin kuin teidänkin Herranne, on taivaissa ja ettei hän katso henkilöön. Come on. Ja nyt viimeinen loppu, encore. Lopuksi. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan.
vahvistukaa Herrassa hänen voimassaan, ylösnousemus voimassa, täyttykää pyhällä hengellä, olkaa täynnä Jumalan voimaa, olkaa täynnä siitä Jumalan voiman täyteyttä. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juuret. Tässä päästään yhteen Efesolaiskirjeen tärkeimmistä osa-alueista. Meillä, jotka ollaan kasvettu ja pyhitetty meidän elämämme, ollaan taistelussa. Jatkuvassa taistelussa sota on voitettu, mutta taistelu on käynnissä, ja se taistelu käydään Jeesuksen auktoriteetilla voitosta käsin, mutta meidän tulee kuitenkin vielä taistella. Ja siihen taisteluun on varustukset, ja se taistelu on se, että saatana juonii jatkuvasti, että me luovuttaisiin Kristuksesta, ja sen takia monet on luopunut uskosta, koska ne on hyväksynyt ja ei ole kestänyt niitä paholaisen juonia. Mutta emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Saatanalla on ränkit, saatanan rivit, ja me taistellaan niitä rivejä vastaan. Siellä on valtavan suuria voimia, demoniset voimat ja demonit on todellisia. Laitetaan toi, meillä ei ollut näköjään moderaattoreita, niin nyt pistetään toi kaveri tuolta pois. Elikkä me taistellaan demonisia voimia vastaan, eli jos joku ihminen toimii epäoikeudenmukaisesti ja epäasiallisesti, niin sen takana on henki, joka vaikuttaa sen tahtomisen ja tekemisen. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, niin että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettua ne pysyä pystyssä. On hyviä ja on huonoja päiviä. Ja huonoina ja pahoina päivinä voi olla tosi vaikeaa, koska niinä päivinä saatana tulee tosi suurella voimalla kimppuun. Mikä on se taisteluvarustus? Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Eli kaikki kupeet peitetään, eli meidän sukupuolialueet, meidän yksityiset alueet peitetään, niin totuudella. Eli sillä, että Jeesus Kristus on totuus. Jeesuksella. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Eli se, kuka Jeesus on, niin sillä me pyhitetään itsemme, eikä anneta enää jäseniämme haureuteen ja saastaisuuteen, vaan pyhitykseen. Pukeutuneena vanhurskauden haarniskaan. Eli rintapanssari on vanhurskaus. Ja vanhurskaus on Jeesuksen työ tehdä meidät synnittömiksi. Vanhurskaus on tila, jota me ollaan Jeesuksessa. Ja se tila on synnittömäksi tehty, oikeutettu, tehty täysin pyhäksi. Eli kaikkia, etenkin sillä rintapanssarilla suojeltiin sisäelimiä, jotka on tärkeitä meille ja erityisesti sydäntä, niin kun me laitetaan vanhurskas, niin me suojellaan kaikki ne, jotka pitää meidät elossa, ettei paholainen saa osuttua meidän tärkeisiin, elintärkeisiin osiin meidän vaelluksessamme. Sen kautta, kun me jatkuvasti tiedetään, että Jeesuksen kautta meidät on vanhurskautettu. Olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Eli meillä tulee jatkuva alttius, mikä meitä liikuttaa eteenpäin. Kun me mennään paljas jaloin, meidän jalkapohjaa osuu ja se on epämukavaa ja saattaa tulla säröjä, kun meillä on hyvät saappaat, hyvät kengät, niin se mihin me astutaan, vaikka siinä olisi naula, vaikka siinä olisi lasinsiroja, vaikka siinä olisi jotain oksia ja keppejä, jotka muuten satuttaisi meitä, niin kun meillä on alttius rauhan evankeliumia kohtaan, eli siihen Jeesus on tehnyt ja sen todistamiseen, niin silloin me ei kompastuta meidän jalkoihin ja jalkapohjiin, ei satoa, meidän liikuntakyky ja toimintakyky pysyy ennallaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Pahan palavat nuolet on niitä, että vihollinen ampuu semmoisia valheita meidän mieleen, mielen taistelukenttään tänne, että ei Jumala aio täyttää lupauksiaan. Ei Jumala oikeasti tee niitä asioita, mitä hän on sanonut tekevänsä. Ei sulla oikeasti ole osaa eikä arpaa Jeesuksessa. Ei Jeesus oikeasti kuollut sun puolesta. Sun täytyy lisää siihen työhön vielä.
Ja jos Jumala antaa meille vielä henkilökohtaisesti jonkun profetiaan, niin sitten vihollinen tulee sanomaan, että ei, ei pidä paikkaansa, mutta usko on sitä, että me uskotaan Jumalaan, vaikka me ei vielä ymmärretä ja nähdä kaikkea sen mukaan, kuka Jumala sanoo olevansa. Ja se on kuin kilpi. Ja kilpi on tärkein puolustusmekanismi. Kun me otetaan uskon kilpi ja sillä kilvellä me suojellaan ja suojataan itseämme, että hei, itse asiassa näin on Jumala puhunut, näin Jumala on luvannut ja sanonut, niin sillä me sammutetaan ne pahan palavat nuolet. Ja pelastuksen kypärä, eli meidän mielen ylle asetetaan pelastuksen todellisuus, että meidät on Jeesuksessa pelastettu kaikelta synninvoimalta. Me ollaan uudistuttu meidän mielenmuutoksen kautta siihen, että yhtenä päivänä, kun Jumala lähettää tuomionsa maan päälle, niin me ollaan osana Kristusta ja siellä ylösnousemusvoimassa. Tällä kun me vuorataan meidän mielemme jatkuvasti, että me ollaan jo pelastuneina yksin armosta, niin silloin meidän mieleen ei hyökätä. Tai se ei onnistu se hyökkäys, ja hengen miakka, joka on Jumalan sana. Eli kun me otetaan Jumalan sana, ja sillä käydään kimppuun, niin se hengen miakka, sillä me hyökätään. Se on ainoa hyökkäysmekanismi, se on ainoa hyökkäysstrategia, että meillä on hengen miakka, eli me julistetaan Jumalan sanan totuutta, sitä mitä Jeesus on puhunut ja mitä Jeesus on puhunut apostoleiden ja profeettojen kautta. Wow. Tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Ja rukoilu on sitä, että me keskustellaan isän kanssa. Eli että me jatkuvasti keskustellaan Jumalan kanssa hengessä ja sitä kautta me puetaan itsemme ylle kaikkeen tähän totuuteen, mistä just puhuttiin. Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Ja minunkin puolestani, että minulle kun avaan suuni, annettaisiin oikeat sanat julistaakseni rohkeasti evankeliumin salaisuutta. Kaiken tämän keskiössä on evankeliumi. Kaikki se, mitä Jumala ja Jeesus tarkoitti, on sitä, että me mennään ja viedään evankeliumi. Joka ikinen ihminen, joka on Jeesukseen, on kutsuttu levittämään ja viemään evankeliumia eteenpäin. Ja sen vuoksi olen lähettiläänä kahleissa. Rukoilkaa, että puhuisin rohkeasti niin kuin minun tulee puhua. Jotta tekin tietäisitte, mitä minulle kuuluu ja mitä teen, siitä kaikesta tulee teille kertomaan Tykikos, rakas veli ja uskollinen palvelija Herrassa. Lähetän hänet luoksenne juuri sitä varten, että saisitte tietää, mitä meille kuuluu ja että hän lohduttaisi sydämienne. Rauha veljille ja rakkaus sekä usko isältä, Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Armo olkoon kaikkien kanssa, jotka rakastavat meidän Herraamme Jeesusta Kristusta katoamattomuudessa. Come on, amen. Siinä oli koko efesolaiskirja. Kiitos Jeesus, tämä on ihan käsittämättömän suuri voima, mikä hänellä on. Ja nyt päästään loppuosioon ja nyt mä haluan kutsua jokaista teitä kylvämään. TikTokissa mä pyydän teitä, laittakaa mun YouTube-kanava tilaukseen. Menkää YouTubeen, Joonas Mähönen, ja laittakaa mun YouTube-kanava tilaukseen, jos te ette ole vielä sitä tehnyt. TikTok-kansalle morjesta, ja me jatketaan YouTubessa ja Facebookissa vielä. Mä pyydän sua kylvämään tähän työhön. Mä pyydän sua laittamaan sun kylvön, koska Raamatussa sanotaan, että antakaa kymmenyksenne. Kymmenykset menee erikseen, kymmenet menee seurakuntaan. Mutta kun me kylvetään evankeliumin työhön, me saadaan siunaus ja menestys. Ja jos sulla on tilanne elämässä, elämän tilanne, että sä tarvit taloudellista läpimurtoa, niin kun sä uskossa kylvät, sä laitat sille kylvölle nimen, että hei, mä kylvän Jumala tämän sun työhön, koska mä tarviin sun näkemystä tässä, ja sä voit kylvää semmoiseen työhön, johon Jumala sut ohjaa. Ja tässä on meidän tilinumero, löytyy 51711, laittakaa viitteenä, jos te haluatte kylvää, se kylvä menee mun työhön, se kylvä menee siihen, mitä mä teen Jeesukselle, mä vien evankeliumia eteenpäin, Ja tämän koko YouTuben kanavan ja tämän niin kuin kokonaisuuden rakentamiseen, se menee siihen ja sen toiminnan edistämiseen. Joten mä pyydän teitä, olkaa sen mukaan, kun te koette täysin vapaudessa, täysin rakkaudessa, tämä on täysin ilmasta, mä en pyydä rahaa tästä koko toiminnasta, mutta jos te olette mukana kylvämässä, niin se auttaa ja edistää todella paljon tätä työtä.
Ja ottakaas hetki, mä laitan tuohon vielä toisen bannerin. Sisäpiiri ilmoittautumiset i.mahis.sisapiiri@gmail.com. Yes. Oota hetki, otetaan näitä ei saa näköjään molempia. Kokeillaan saadaanko me molemmat. Tuossa löytyy sähköposti. Laittakaa sähköpostiin j.mahis.sisäpiiri. Laittakaa ilmoittautumiset. Eli mä aloitan oman mentorointi. Aikaan se on vähän niin kuin seurakunta, jossa vapautetaan, eheytetään, varustetaan uskovia ihmisiä ja se pitää sisällään hienoja asioita. Siitä tulee enemmän heti vuoden alusta tietoa, mutta laittakaa ilmoittautumiset tähän sähköpostiin, jotta te saatte tiedon, mitä kaikkea tulee. Ja on kankana, mä oon nähnyt kaikki sun kommentit. Mä huomasin, oli jotain tosi outoa ja häröjä kommentteja aikaisemmin, mutta nyt ne on tullut takaisin ja nyt näkyy selkeästi. Ihanaa, että olette ollut mukana. Sisäpiiri pitää tosiaan sisällään kerran viikossa ryhmäpuhelun, kerran viikossa vapautuspuhelun, kerran kuukaudessa henkilökohtainen tapaaminen ja puhelu mun kanssa ja mun tiimin kanssa. Ja kerran vuodessa tämmöinen isompi retriitti, johon me lähdetään yhdessä. Se on varmaan viikonlopun kestävä ja siitä tulee sitten enemmän tietoa. Se tulee olemaan lisämaksuinen, koska se ei täysin pysty kattamaan niillä rahoilla, mitä tulee, niin sitä osallistumista, mutta niistä sitten enemmän tietoa. Ja sisäpiirin hinnaksi tulee 25 € per kuukausi, ja mä laitan siitä seuraavaan liveen, mä rakennan ja pyydän, että mä saan mun graafikoilta siihen lisää infoa ja lisää tietoa, mutta laittakaa tonne teidän kiinnostumisesta tiedot, niin mä laitan teille kaiken tarvittavan, mitä te siihen tarvitte. Mahtavaa. Mä vielä rukoilen teidän puolesta, ja jos te ette ole vielä tilannut, niin laittakaa YouTube-kanava tilaukseen, Joonas Mähönen, ja tässä on vielä tää sähköposti. Jos te ette ole vielä sitä tilinumeroa, jos te ette ole vielä saanut sitä, laittakaa se talkeen, ottakaa näytön kaappaus, te löydätte ne tiedot myöhemmin myöskin täältä. Mutta mä rukoilen Isä Jeesuksen nimessä, mä kiitän sun sanasta, mä kiitän sun voimasta, mä kiitän sun rakkaudesta. Täytä Pyhä Henki jokainen katsoja ja vaikuta tahtominen ja tekeminen jokaisessa sun rakkaassa Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa rakkaat siunattuja Jeesuksen nimessä. Moro!